Anyway, lystinpidon rajat ovat äärettömät. Alivaltiosihteeriä kannattaa lukea rivien välistä, niin kuin yleensäkin virkamiehiä. On mulla ikävää tehtävää. Mun täytyy valitaen todeta. Te olette huonoa. Yleisöä te ette ansaitse kiitosta. Te olette huono yleisö. Meidän oli paljon parempi. Teillä ei oo kunnon kukuja. Ei kauhus paitoja rakeakaan. Harvoilla näkyy kravattia. Brässisaumat ei puhetakaan. Te olette huono yleisö. Eilen oli paljon parempi. En voi käsittää. Jos intressimme eivät todellakaan ole yhtenevät, miksi me tässä vielä jauhamme, sanoo siinä alivaltiosihteeri. Jos on